Mun mielestä ihan mahtavaa, kuinka Petteri Orpo on tehnyt tämmöisen täydellisen 180 astetta tämän vaalikampanjan aikana. Kokoomus lähti liikkeelle tästä 6 miljardin leikkauslistasta. Eilen Tentistä kuultiin, että ei leikata palveluista eikä leikata koulutuksesta. Nyt te kerrotte, että päinvastoin satsaatte, mutta silti jostain tämä 6 miljardia tulee. Että joko tämä kokoomuksen talouslinja on niin täysin epäuskottava, tai sitten meillä oikeastaan tulee aika helpot hallitusneuvottelut, kun näyttää siltä, että kokoomus on tullut sosiaalidemokraattien linjalle, että ei leikata näistä kriittisen tärkeistä kysymyksistä, kuten terveydenhuollosta, koulutuksesta, sosiaaliturvasta. Tämä olisi ihan mahtavaa. Eiköhän lyödä kättä päälle, että näihin ei kosketa. No mitäs, onko siellä sinipunahallitus syntynyt jo, Petteri Orpo? Saarikko, ota Orpo ensin ja sitten Saarikko. Siis ollut mitään järkeä, koska meillä on ollut sama ohjelma koko ajan, ja olisi kauhean miellyttävää, jos SDP-puheenjohtaja lukisi meidän ohjelman ennen kuin arvostelee sitä. Se olisi ensimmäinen lähtökohta. Ja oleellista on nyt, että hallitus on tehnyt sote-uudistuksen. Niin onko ne asiat nyt hyvin? Tiedätkö sen, että Tampereella yliopistollisen keskussairaalaan on 1800 ihmistä jonossa psykiatrisiin palveluihin? Onko siellä asiat hyvin? Ei ole. Tai TYKSissä lonkkaleikkaukset 1000 ihmistä. Joka puolella, missä kiertää ihmiset jonottaa terveyskeskuksiin, ei pääse hoitoon. Vanhukset on kotihoidossa, kun yksityisen hoivan paikkoja on kiinni. Ja hallituspuolueet, erityisesti SDP, joka lupasi laittaa sote-asiat ja vanhustenpalveluasiat kuntoon, sanoi, että kaikki on kunnossa, kun tehtiin laki. Mutta kun ei ole, ja tämä on fakta-asia, me ollaan tehty ehdotuksia, miten näitä asioita laitetaan kuntoon, miten saadaan ihmiset hoitoon, miten siirretään resursseja siitä hallinnosta palveluihin, asetetaan ihminen edelle.